Joo, tässä taas. Yksi keino tuhota maa on viedä naiset ja lapset sieltä, tai väestö sinänsä pakko siirtää. Tämähän on tuhansia vuosia aikana ollut tuttu taktiikka. Eli nyt sitä vaan käytetään nykyaikana. Tässä on joidenkin arvioiden mukaan, että Venäjälle olisi viety yli 12 000 ukrainalaislasta sinänsä. Ja paljon muutakin nuoria. Jotkut puhuu, että luvut voisivat olla paljon suurempia. Jotkut puhuu, että 1 000 000 ukrainalaista olisi viety Venäjälle, mutta en nyt tiedä tästä. Riippuu mitä lähteitä hyväksyt sinänsä. Tämähän on. Mutta varmaan on kumminkin, että näin on tapahtunut. Tämähän on Venäjällä aika tietyllä tavalla aika näppärä tietyllä tavalla, koska syntyvyys on Venäjällä romahtunut, varsinkin etnisten venäläisten suhteen. Ja koska ne on slaavilaisia, niin kuin Valko-Venäjällä, Ukrainassa ja Venäjällä tämä valtaväestö, niin on helpompi viedä näitä ihmisiä sinne niin kuin Ukrainasta, koska ehkä ne sopeutuisi paremmin. Ainakin niin olisi paperilla, koska ne näyttää vähän saman sieltä kuin valtaväestö. Se, että onko ne, se on aina sitten vähän erikseen, koska eri ihmisryhmät rupeaa jossain vaiheessa vähän eroamaan toisistaan jo erilaisten historiallisten syiden vuoksi. Ja nyt on käymässä Ukrainassa näin. Venäjän hyökkäys. Jos se olisi ehkä tullut 10 vuotta aiemmin, tai itse asiassa se tuli, jos se valta olisi onnistunut, niin se olisi voinut muuttaa, koska silloin Ukrainassa jossain määrin suhtauduttiin Venäjää vähän myötämielisemmin. Ainakin osa väestöstä, se joka oli vähän enemmän venäläistaustasta. Mutta ei enää. Tämä sota, mikä on nyt aloitettu, on niin kuin oikeasti myrkyttänyt tässä vaiheessa niin kuin välit aika pahasti. Ja voiko syyttää, kun koko ajan siviili-infra pommitetaan ja Venäjällä propaganda väittää, että Ukraina ei ole maa, se on murretta ja muita vastaavaa, ja sekä tuhotaa kaikki Ukrainan kansallisuuteen liittyvät niin kuin asiat, niin kuin kieli ja erilaiset kulttuuri-ikonit ynnä muita vastaavaa, ja viedään se kansa niin kuin pois sinänsä. Tähän jossain tapauksessa nuorilla toimii sinänsä joidenkin mukaan alle 10-vuotiailla paremmin, adoptoidaan ne perheisiin ja laitetaan siitä. Se vanhemmille ne käy vähän vaikeaksi, joten ne on turvallisempi kysytä sinne Siperiaan hyvin kaukaa sinänsä, ja laitetaan ne sinne niin kuin aiemmin, olen muutamassa blogissani puhunut. Tällä tavalla autetaan niin kuin sinänsä, että niin, siellä ne on sitten osa valtaväestöä sinänsä, jo ehkä ne voi olla vähemmistö paikallisten seassa, eli ne paikalliset, jotka ehkä välttämättä tykkää heistä, niin tällä tavallahan sitä ennenkin on historiassa muutettu väestöpohjaa. Tai ainakin yritetty. Eli tämä on nyt niin kuin aika hieno Venäjän suunnitelma tässä vaiheessa. Ja samalla tyhjennetään se Ukraina siitä omasta väestöstä, joka vastustaisi, ja ehkä saadaan sitten omaa tilalle siinä vaiheessa. Niin kuin sanoin, ei mitään uutta historiassa. Tämähän on ollut toimiva konsepti monia tuhansia vuosia, jossain määrin ainakin. Eli tässä on yksi tilanne, joka niin kuin saa ukrainalaiset inhoamaan venäläistä ja venäläistä hallintoa entistä enemmän. Ja lisää katkeruutta ja vihaa entistä enemmän, mikä yllätys sinänsä. Ja ei se nyt ainakaan kovin hyvää näytä Baltian maiden tai Suomen suhteen, jos tämä Venäjän hyökkäys kohdistus meitä kohtaa sinänsä. Eli tässä on suurena riskinä, meillä ei ole niin paljon, me ollaan enemmänkin vähän oma kansamme sinänsä Suomessa, joten meidät varmaan kyysättäisiin sinne Uralin taakse tässä vaiheessa. Eli ei nyt mikään kovin mukava tilanne. Ja tämähän on sotarikosta sinänsä, kansan pakko siirtäminen ja lapsia ja naisten sieppaaminen, mutta tällä tavalla se toimii. Jos miehet surmataan, naiset ja lapset viedään, sitten vaikka joutuisikin perääntymään, niin onko maalla tulevaisuutta? Naiset ja lapset on viety. Parinkymmenen vuoden päästä voi yrittää uudestaan, koska siellä syntyvyys voi olla tipahtunut ja kansa on entistä vähemmän. Itse on voi olla vahvistunut. Niin. Tälleenhän on tapahtunut historiassa paljon. En tiedä, tekeekö Venäjä nyt oikeasti tätä, että ehkä se ajattelee oikeasti, niin kuin ajatellaan, eikö Venäjä ajattele pitkällä tähtäimellä. Eikä se ajattele pitemmällä tähtäimellä kuin länsimaat. Nythän on juttuja siitä, että se toimii ihan eri lailla sinänsä. Tällä mennään. Eli tämäkin sota jatkuu ja saa yhä katkerampia ja surullisempia muotoja. Ja viha sen kuin kasvaa. Lisää verta vaan siihen maahan valitettavasti, niin kuin tuhansia vuosia aiemmin on tapahtunut. Lisää rautaa sinne tulee, että verta vuotaisi lisää ja siviilit kärsii. Ja tässä tapauksessa pakko siirretään ja koitetaan venäläistä, että ajaa pois alueeltaan, millä ne on ollut. Niin. Tämähän on aika karu tilannetta ja aina se voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatko.